tervehdys kaikille täältä Espoon Otaniemen urheilukentältä. Mulla on tänään valmennustapaaminen ton Minnan kanssa. Niin mä ajattelin, että mä otan teidät mukaan, niin pääsette vähän näkemään, että mitä esimerkiksi mulla tällainen valmennustapaaminen pitää sisällään. Mutta mitäs meillä on päiväohjelmassa? Tämän päivän treeni keskittyy VK2 ja MK-alueelle. Tavoite ei ole vetää jalkoja hapoille, vaan hakea rentoa maksimia ja parantaa laktaattikynnystä. Kun kynnys kasvaa radalla, myös poluilla vauhdit paranee. Jep. Tonnit juostiin viimeksi. Oli VK2 ja sitten oli kynnys. Ja sitten oli MK oli viimeinen. Mentiin sykkeillä. Niitä oli 4, niin mä ajattelin, että nyt tehtäisiin 5. Hyvältä näyttää verryttely. Meillä on tosiaan Sannan kanssa yhteistä taustaa reilu 4 vuotta. Ja Sanna on valmennettavana tosi täsmällinen. On suorittaja, vähän sitä semmoista suorittajaa saa sieltä välillä vähän toppuutella. On tosi jämpti kyllä treenaamaan. Haasteena tässä on tietysti se, että kun yhdistetään vaativa ja välillä varmasti niin kuin kohtuu kuormittava työkin niin tähän tavoitteelliseen treenaamiseen, niin sen kanssa pitää aina vähän tasapainoilla. Mun mielestä on niin kuin hienoa se, että hän on löytänyt itselleen semmoiset niin kuin merkitykselliset tavoitteet polkujuoksun ja erilaisissa paikoissa treenaamiseen ja myöskin sitten erilaisiin tapahtumiin osallistumisen. Pääsee näkemään kyllä tosi mielenkiintoisia paikkoja. Mä just sellaisia juttuja, mitkä mua itseäkin niin kiehtoo. Jos jostain joutuu välillä vähän puskemaan eteenpäin, niin on tuo voimaharjoittelupuoli. Se on välillä vähän sellaista. Se on aika monelle juoksijalle sellainen, että se voimaharjoittelu on vähän semmoista. Ei oikein napostelisi. Onko sulla hieroja milloin varattu? Iltapäivällä. Tänään? Tänään iltapäivällä. Niin. Se on ihan hyvä. Kannattaisi ehkä sieltä varata sitten vielä. Niin mä ajattelin, että kyllä sieltä varmaan löytyy. Löytyy siinä Joudin kauppakeskuksella. Niin siinä on siinä yläkerrasta jossain joku? Joo. Niin ne. Sieltä kierrot voisit tehdä vielä. Saat tonne rankaan kiertoon ja vähän tulee sisäreiteenkin venytystä. Suorittajaluoneen vaativa arki tarkoittaa, että joskus kentän laidalla tarvitaan toppuuttelijaa ja välillä ihan vaan kuuntelijaa. Tänään on viimeinen kova harjoitus ennen Nuts Ylläspallas 66 kilsan starttia. Mutta aina ennen kovia vetoja täytyy tehdä hyvät lämmittelyt ja saada lihakset hereille, että juoksu tuntuu alusta asti mukavalta. Mitä oikein ajatella? Älä ajattele. Ei. Niin kuin jokainen. Noniin. Kyllä ne jalat siellä alkaa hermottaa. Noniin, ollaan hyppelyt tehty. Nyt tehdään vielä muutama avausveto sitten ennen kun mennään noihin tonnin vetoihin. Sitten ruvetaan pääseen päivän agendaan varsinaisesti. Mä oon kuin urheiluruudussa haastattelu. Miltä nyt tuntuu? Vähän nihkeetä ilma kyllä. Ei se vesisade välttämättä olisi ollut yhtään huonoa. Tämä on kyllä kummelia tehtäisiin. Mestarillista. Mestarillista kuvaustyötä. VK2 niin 551 oli viimeksi. Okay. Kokeilet siihen sama 50 ja katsot sen sykkeen, että pysyy siellä. Ei mene yli VK2. Katsotaan mihin se menee. Ei kun se menee siihen VK2. No. Se ei No kyllä se varmaan menee, se syke kyllä. Eli menet syke edellä. Jos se vauhti menee hitaampaan kuin 5,50, se on ok. No problem. Äläkä lähde liian kova. Mitä viimeisiä sanoja sitten, kun yleensä aina tuppaa lähtee vähän liian kovaa se eka kierros.
minä täällä kellottelen ajat ja no nyt se kyllä taas lähtee vähän liian kovaa. No, katsotaan. Sieltä tullaan nyt ensimmäistä kierrosta. Itse asiassa pikkusen nyt vaikuttaisi olevan liian. Aika jees. Aika jees se on siinä. Vähän liian kovaa. Vähän pari sekuntia. Muuten hyvä. Hyvältä näyttää. Herran jumala sentä. Mokomat. Se tuli videolle, mä en ole nähnyt tilannetta. Mä näin vaan, kun teit jonkun, kun mä olin just... No mä en tiedä, meneekö se Hannu hyvä, tuleeko meikään nyt johonkin? No niin röyhkeitä. 545. Oliko VK2? Oli. No niin, hyvä. Tosi hyvä. Sitten 3 minuuttia palautus. 3 minuuttia. Joo. 545 oli ensimmäinen. Meni VK2. Mä katsoin ensin, että sä lähdet hirveän lujaa, mutta... No mä lähdin ihan hirveän no lujaa. niin. 4.50. Aivan. 4.50. Ei se ollut kuin minuutin liian kova. Niin. Minuutti sinne, toinen tänne. Ei varmaan kovin pitkälle, jos päästy niin. sillä. Ultrajuoksijat puhuu tunneista. Niin. Liikkeelle. Joo, ihan noin isolla etunojalla. Ei tämä iso. Etunojalla, joo. Paljon sanoo. Nyt se olisi 5 sekuntia yli. Oi, 5 sekuntia. Onko valmis? Joo, anna mennä. Sinne meni. Lähtikö tää toinen kierros nyt sitten kuitenkin vähän maltillisemmin kuin toi ensimmäinen? Lähtikö liian kova? No ei paljon. Joo, 2.13. Niin. Hyvältä rennolta näyttää juoksen. $5.40. Aika sama. Ei, kun se meni nopeampaa. Otas toi tikku. Se meni nopeampaa 5 sekuntia. Mistä me nyt mennään? Nämä kaikki... No tosta. Nämä ahdisteet, no aivan just näin. Menkää nyt johonkin. Hitchcockin linnut. No just näin. No vähän kiukkusen tuntuisi, kun tuohon kaarteeseen tulee, niin joutuu vaikka nopeasti väistelemään niin tosta. Sitten on jänninen osa kulkea tuolta portista. Naisten penskojen kanssa tähän, kun nyt on näin poikasta. Aivan. Niin toki, kun ne ei vielä lennä. Niin ne osaa tulla tuolta. Ja varmaan jonottaa sinä aamulla, kun se portti on. En tiedä, joko pääsee. Kynnys. Pysykö muuten nyt sitten kanssa siellä? Oli se muutama lyönnin alle kynnyksen vielä. Noniin, nyt kynnys. Ja se saa ihan snadisti ehkä kurkata sinne MK-puolelle vielä, mutta Pikkusen. erittäin pikkusen. Nyt lähti 3. veto. Vähän sitä kynnystä siellä jo haetaan ja nyt on hyvin lähtenyt liikkeelle. On tulossa nousujohteinen sarja. Tulee about 2.15 kierros, jos ollaan tavossa. Okei. Ja sitten tuleekin mulle kiire. Tää kiitellä tuonne toisen maalin kohtaan. Että minkä takia juostaan radalla, jos kuitenkin tavoite on ultramatkat ja poluilla. Moni ultrajuoksija unohtaa sen vauhdin kehittämisen kokonaan ja hinkuttaa vaan sitten siellä polkuympäristössä. Kun tavoitteena on kuitenkin se, että pitää saada niitä kynnyksiä ylöspäin, että on sitä hapenottokykyä ja kapasiteettia juosta sitten myös kovempaa niillä PK-alueilla. Ja rata on sillä ympäristönä sellainen, että siinä pystytään olosuhteet vakioimaan. Poluilla jos lähdetään tekemään, niin siinä on aina se reittihaaste. Tässä pystytään vertailemaan hyvin aina aikaisempiin tuloksiin. Sitten monipuolisuus on myös yksi tekijä. Siellä tullaan nyt kohtaa viimeinen 100 metriä. Pari lyöntiä meni yli kynnyksen. Joo. Hei, sitten me ollaan viimeistä vaille valmiina. Näyttää tosi hyvältä. Nyt tää on paljon parempi kuin viimeksi. Sulla oli viimeksi toi MK
Ei nyt saa olla siis se MK, mutta niin kuin puhuttiin semmoinen rentomaksimi. Oli 5.18 ja nyt tää oli jo 5.19. Mutta älä purista. Sä voisit, kun mä kerroin äsken tossa, että minkä takia me juostaan radalle, niin sä voit kertoa nyt, onko ratajuokseminen tylsää. Ei. Siis mun mielestä ei. Onko se sun mielestä kehittävä? No väkisinkin on, koska eihän tuolla polulla tuu juostuu näin kovaa ikinä. Kyllä. Et jos ei sitä täällä juokse, niin missä sitten? Kyllä. Ja se on taas sit samaa monipuolisuutta, että Kyllä. tehdään niinku erilaisia juttuja. Just näin. Sitä tuolla kanssa äsken hölpötteli 2 kertaa, joka toinen meni purkkiin ja toinen ei. No, harjoittelu tekee mestari, mitä se meni? Nimenomaan. 10 sekkaa. Jes, sitten siihen rentoon maksimiin niin sanotusti. Otapas nyt, mulla on taas tää. Kädet riittää. No niin, olen valmis. Jep. Sinne meni. Ja nyt tosiaan siellä 5. veto. Tosi hyvältä näyttää. Saatiin tänään tehtyä, tai saadaan tehtyä 5. Olen tässä vaiheessa sanonut, että 5 erittäin laadukasta vetoa. Kilsan vetoa. Paljon parempi kuin viime kerralla, joka oli tuolla toukokuussa, jolloin tehtiin 4. Ajat on paljon parempia. Tuntemus on parempi. Meno näyttää tosi hyvältä. Tosi hyvä. On tosi tyytyväinen tähän nyt. On viimeinen 600 jäljellä. Tosi hyvässä vauhdissa oot nyt. Superhyvä. Kyllä toivon kaikesta sydämestäni sitä, että Sannalla tosiaan tää kausi onnistuu, että se ylläs menisi hyvin ja antaisi sitten luottamusta taas siihen syksyn tavoitteeseen. 50 mailin kisaan. Jes, se on siinä. 5.12. Oliko paha? No ei kyllä ollut. Tosi hyvä. Se oli niinku rennon näköistä menoa kyllä koko ajan. Päätesykekin jää alle 180. Loistavaa. Tämä oli kerta kaikkiaan onnistunut. Onnistunut hyvä nousujohteinen treeni. Lupaa niin kuin hyvää tulevaa. Nyt kun saat tosiaan tehtyä siinä hyvän blogin vielä ennen yllästä ja ennen kaikkea niin kuin hyvä palautuminen. Niissä pitkissä reeneissä niin taas hiilaritestaukset. No niitä tarvii tehdä, kun niitä on aika vähän tullut tehty. Tässä sulla on agendalla, mitä meinaat käyttää? Nyt mä oon testannut sitä Nostia, mitä siellä on huoltopisteelläkin tarjolla. Ja sitten Mortenin vahvempaa urkkaa ja Precisionin niitä geelipaloja. Ne on aika hyviä. Mun mielestä ne on niin kohtuun helppo ja Precisionin pallukat syödä. Ja sitten Coolta sitä Rocktime geeliä. Sitä mä en ole koskaan kokeillut. Mikä on tavoite hiilihydraattimäärä per tunti? No, nyt kun sitä ei ole hirveästi harjoitellut, niin se varmaan jää siihen lähelle 60. No 60 ainakin. Et alkuun menee varmaan enemmänkin, lähemmäs 90. Joo. Millaisella mielellä siihen kisaan niin lähtee, että kuinka täysiä, just kun se ei ole se pääkisa. Ja sitten siinä on myöskin sellainen juttu, että vaikka se ei ole sun pääkisa, niin. Jos me ajatellaan, että no joo, ei lähdetä hakemaan maksimaalista suoritusta, niin kuinka helppoa se sulle on tehdä niin? No jos viitataan vaikka siihen edelliseen puolikkaaseen, mikä piti tehdä VK-na, niin ei se ehkä välttämättä onnistu. Et se ei välttämättä onnistu niin. Mutta lähdetäänkö me nyt sitten sillä 11, 10:30-11? Lähdetään. Ei ole varaa istuskella huolloissa. Ei sinne olla menossa retkelle. Ei. En tiedä mihin mä saan sitä aikaa hukkaa siellä. Sun pitää olla siinä, kun sä menet huoltoon, niin sulla pitää olla selkeä plääni siitä, mitä mä teen. Missä järjestyksessä mä teen. Sitten vaan tik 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 ja matka jatkuu. Mä kuvittelen, että mulla on. Sitten mä välillä jos jälkikäteen katsot, miten mä oon niin 2 pullon täyttämisen saanut mennä 10 minuuttia.
Semmonen treeni meillä oli tänään radalla. Mä tulin vielä loppukävelemään tähän rantaan. Mutta tosi hyvä treeni ja tosi kiva saada tollainen onnistunut treeni ennen kuin lähtee kisareissuun, niin on pikkasen taas luottavaisemmin mielillä menossa eteenpäin. Mutta kiitos kun kattelit ja seuraaviin seikkailuihin. Nähdään poluilla. Moikka!